Asetu kylkimakuu asentoon ja koukista polvet. Aseta päällimmäinen käsi kevyesti lantiolle. Kierrä päällimmäistä jalkaa ylöspäin, painaen samalla alemman jalan polvea alustaa vasten. Anna nilkkojen irrota alustasta ja pidä jalkaterät yhdessä koko liikkeen ajan. Huolehdi koko liikkeen ajan, että selkä pysyy suorana eikä lantio kierry jalkojen mukana. Säilytä asento noin viiden sekunnin ajan ja laske jalat takaisin alkuasentoon. Aloita liike 10-15 toistolla ja lisää toistokertoja oman jaksamisesi mukaan. Tee liike myös toisella jalalla.